Herkes kapıyor tahtalı. Aslında bir istene. Ulan Marvel Adventures. Kulay o kendilerin. Kan. Denk yüme. En zimden sen fokunda bakıyorum parası. Tästä se on. Muistakaa kaikki käydä Jonnon Smithin Discord-servulla, link löytyy kanavan deskistä. Ja seuraava on meitsiä Twitchissä, niin mä olisikin musta laittaa linkin deskiin vaikka. Ja reitettykääs tilastopuja näyksessä, koska meitsillä on lisää tilaa ja YouTubessa, minkä kaikki tilaa mä oon annostamassa YouTubessa. Ja toivottavasti tässä sen saa moroo.